ja uusi versio. Mitä sä nyt teet, Penaattori? Anteeksi. Elikkä, kun me etsimme runescapecheatteja Bentleylle, niin yhtäkkiä nettiin tuli mainoksia. Tai ei ne mainoksia ollut, mutta kuvia jostain tyypistä. Aiomme kustaa hänelle, koska hän pelasi Bentleyn pelit, joilla hänestä Bentleystä olisi vihdoin tullut kaksilevuinen runescapessa. Joten aiomme tappaa hänet. Mutta ensin aiomme... väliäkö sillä? Hänestä ei olisi ollut mihinkään. Ei yhtikäs mihinkään. Niin. Elikkä sitten hän vihasi pussuja, koiria ja lintuja. Siinä on musta linna! Ja pari muuta asiaa. Tule turvatalolla sieltä taivasta. Juu, anteeksi. Eikö me puhuttu jotain tästä laulamisesta? No anteeksi, Bentley, mutta osaako itse mukaan laulaa paremmin? En, mutta minä sitä laula. La. No mitäs toi sitten oli? Ai jaa, no mene sitten. Jai. No niin, Slay. Tuossa on yökerho. En kyllä tiedä, mistä se tähän ilmestyi, mutta... Hei, no, tuo on yökerho. Yökerho. Sä puhuit mun puheenvuorolla. Ajaa, no, tuossa on paneeli. Siihen pitää saada virtaa. No niin, mene tuonne. Tuolla on leijuvia kirjaimia. No, ne on jänniä. Erittäin jänniä. No niin, mene sinne kirjaimelle sitten. Okei. Mitäs siinä sitten oikein lukee? Satelliitte sabotage. Mikä hitto on satelliitte sabotage? Satellite sabotage. Ja tämä on englanninkielinen peli. Joten siitä syystä siinä luki englanniksi satelliitti sabotaasi. No niin, elikkä mene tuonne, hyppää antenni päälle, hyppää antennilta pois, paina ympyrää ja sitten te seudelle. Ja sitten kipeä tuot putkaa pitkin ympyränäppäimellä kun hyppäät. Ymmärsitkö? Mikä hiton ympyränäppäin? Mistä sä oikein puhut, Bentley? Ei mitään. Hyppää nyt vaan. Elikkä hyppään ensin lautasantennin päälle, ja siitä hyppään tänne, ja sitten painan ympyränäppäintä. Vai sä ette painanut mitään ympyränäppäintä? Siinä on kaksi ympyränäppäintä. Miten jos painan vihreää näppäintä? Ja jos sen teet, niin sinulle käy huonosti. Okei, en paina ympyränäppäintä. Vaikka ensin käskee painaa ympyränäppäintä, mutta sitten ei tarvitsekaan painaa ympyränäppäintä. Erikoinen tyyppi tuo Bentley. Nyt hyppään lautasantennin päälle ja siitä hyppään takaisin tänne ja painan nappeja. Siitä lähtee tommonen hieno säde tonne. Ja seuraavaan paikkaan. Oliko tuo matkittu jostakin? Ei, mitä niin? Oliko tässä taas katsonut liikaa SPM? Mistä sinä niin päättelet? Siitä, että noin sanoo Pena myös jaksossa 13 Baskonia hontaripuli. Aja, no, en tiedä, mutta kohta tulee. Jes, saan tietoa Dimitristä. Tämä on onnenpäiväni. Niin ja runescapecheat sekä oli se pääosa tässä tehtävässä, mutta sitä minä en kerro sinulle. Niin, nyt meidän pitää murtautua Dimitrin yökerhoon. Mutta se... Okei, mä oon menossa. Kuuntelisit minua nyt joskus. Tarkoitin, että se asia tapahtuu vasta. Nyt... No, antaa olla. Mene nyt sinne. Olen jo menossa.
Ja mene nopeasti. Eikö varkautuuden koulussa opetettu, aidan yli pitää hypätä eikä siitä pääse noin vaan menemään? No anteeksi. Tulipas sitä tähän sillä välin, kun sinä olet poissa. Rota korjasivat tietokoneen, varastivat sen, rikkoivat, korjasivat, varastivat, taas varastivat. No anna olla. Me sitten telkkari muutenkin varastettiin. Niin varastettiin. Ja sitten ne vielä korjas sen. Ja varasti. Okei. Otetaan se takaisin. Ykkös tää on vähän liian väkivaltaista. Tämähän on perheohjelma. Perheohjelma? Mikä semmonen on? Ei mikään. Nyt nostan tätä ja... Nostan ja... Noin! Nythän se on ihan sama, mitä sinä teet. Ajaa, no sehän on hieno. Ihan sama, mitä sinä teet. No minä sitten menen eteenpäin. Dimitri täällä. Mitäs tänään tehtäis? Vaikkapa... No, en tiedä, mutta olisiko ehdotuksia? No ei, minä olisin niitä tänään. Mission final. Ole sinä hiljaa. Äsken kävi jotain erikoista, joku pesukarhu yritti tappaa minut. Ai joo, sehän on hienoa. No, mitä äsken tapahtui? Olen varmaan juonut liikaa alkoholipitoista juomaa. Siinä on erikoisnäköinen tyyppi. Pöydän alle. Mitä? Pesukarhu, tapetaan se äkkiä! Onneksi ei ole nähnyt minua. Sulhan olet jäänyt jo 2 kertaa kiinni. Koita olla sitten! Luulin, että kolmas kerta olisi jo toden sanonut, mutta minäpä kun olenkin näin tyhmä, että en tiennyt, että noin huono varas ei osaa tehdä yhtään mitään. Ole hiljaa, et ostaisi syömiä itse sen paremmin. En tiedä ollenkaan, mitä äsken tapahtui. Mutta väljäkö sillä? Nyt on odota, että tuo lamppu menee toiselle puolelle. Ja nyt mä varastan sen tietokoneen. Eiku telkkari. Ja mitä? Se olikin jo... Mä rikoin sen! Pidä välillä taukoa. Katsospa sitä eteenpäin. Nyt sinun pitää tappaa tuo vartija. Miten hitossa mä sen muka teen? Noin, sehän olikin helppoa. Ole hyvä ja poistu. Näin! Bentley, mitä sä viimeksi kirjoitit YouTubein hakusanaksi? Isma pelvoimaa kaupalla ja hakkaa asiakkaan. Se on hieno video. Kannattaa katsoa YouTubesta. Mainostan tässä samalla laitella videoita, kun tiedä sairaa. Sehän on hienoa. Nyt menet ottamaan valokuvia. Valokuvia. Okei. Millä näpöllä? R1:llä. Ei tapahdu mitään.
itse asiassa näytä turhia kuvia Dimitristä. En minä turhia ota. No sinä on Dimitri. Ei mitään kovia vähäkku. Mutta aivan sama. Siinä on generaattori. En mä kyllä tiedä miksi sinä otit tällaisen kuvan. Vielä kuva tuosta mankelista. Niin voin tehdä Dimitristä oikein hieno pilaku. Mutta tuohon on iso täti Kaimani pikkuserkun mankeli, vau! Wow. Nyt Slime tulee sieltä pois ja äkkiä. Blinkley, miksi sinä kirjoitit Varvelin käsikirjaan? Mitä minä kirjoitan? Sinä kirjoitit. Ajaa. No tässä on Dimitrin oleskelu. Tässä on Mörrin isotädin Kaiman nantalla. Ja tässä on taskulampuvartyöllä. Tässä on yökerho. Se pitää tuhota. Ja tässä on vartija. Tässäkin on vartija. Mä tarvitsen tietoja. Tässä on hieno taulu, jonka teen itse. Haluan, että Dimitri julkaisee sen, joten vie se hänen toimistonsa. Ja me saadaan tonneittain rahaa. Ja sitten, jos näet bossin, niin mainosta sitä. Me voidaan oppia jotain siitä. Ja sitten se voi ehkä mainostaa meitä sen minun taidenäytöksen suhteen. Sen jälkeen Mankeli on meidän.